Jos sulla on rasvaamisesta huolimatta kuiva iho ja sun suu ja silmät tuntuu myös tosi kuivilta, niin sä saatat hoitaa kuivuutta puoliteholla. Nämä kaikki oireet voivat johtua siitä, että sun kehon limakalvot tarvitsevat kipeästi lisää omega-7-rasvahappoja. Ja tämän vuoksi pelkkä ihon rasvaaminen ei auta kuivuuteen kuin hetkellisesti. Meillä on limakalvoja muun muassa silmissä, suussa, nenässä ja intiimialueilla. Limakalvot tarvitsee omega-7-rasvahappoja pysyäkseen kosteutettuina ja toimivina. Eli käytännössä limakalvot tarvitsee hoitoa sekä sisäisesti että ulkoisesti, ja tämän vuoksi pelkkä rasvaaminen ei riitä. Olin jo kokeillut kuivuuden hoitoon vaikka mitä, kunnes aloin hoitaa sitä kaksivaiheisesti ensin omega-7-kapseleilla ja sen lisäksi rasvaamalla ihoa näillä omega-7-voiteilla. Mä oon tosi tarkka siitä, mitä lisäravinteita käytän ja varsinkin siitä, mistä ne tuotteet tulee. Alkuperäisen omega-7 teho piilee ainutlaatuisessa Torniossa valmistetussa SPA24-kaksoistyrniöljyssä. Omega-7-tuotteiden kliiniset tutkimukset on tehty Turun yliopiston ja TYKSin tutkijoiden ja lääkäreiden kanssa yhteistyössä. Ja en ole tosiaan ainoa, joka on saanut näistä tuotteista avun kuivuuteen. Suomalaiset on luottanut näihin tuotteisiin jo lähes 30 vuoden ajan. Sä löydät alkuperäiset omega-7-tuotteet hyvin varustelluista apteekeista, terveys- ja verkkokaupoista sekä päivittäistavarakaupoista.